Mitä mennyt? Ai vittu, vasemmalla. ENS. Pelaatteko te sama peli vieläkin? Vittu! Mä kuolin, mä olin 1 HP. Joo, mä en saanut yhtä alas. En mäkään. Siis, en saanut tässä pelissä yhtään, mut kun Mä sain 2 alas. Itäkin 2. Onks 5 jäljellä? Noniin, sä pystyt siihen. Invatkaas. Invatkaa mutkin. Onks Vai siellä tuu noin ihan 2? Mitä vittua? Voi helvetti. Ei jos pitänyt mennä haastaa, niin minä ja tää kuka tää nyt on. Sanois nyt. Tää oltais elossa. Siis just kun mä menin Nice. Voitit sä?